Siinä on kyllä mumma kuin Subaru. Tää on siis ihan kaikki puoli törkeä siisti vehjä. Tosi tää on kyllä automaatti, mutta tää on siis tosi lepponen peli. Heitin tossa justiinsa Benkun tonne päiväkotiin ja lähden itse ajelemaan tästä töihin päin. Meille tulee varmaan tästä tällä viikolla vajaa 20 autoa lisää, niin saa nähdä minkälainen meininki siellä on sitten päällä. Siellä noiden edellisten autojen kanssa hommat vähän kesken, eli pitäisi saada niinku myyntikuvat otettua ja laitettu nettiin ja pyöritellä maaliin asti. Yleensä menee sillä, että jos joku näkee joku kiinnostavan kohteen ja on kiinnostunut tosiaan, niin ottaa sitten yhteyttä. Ja sitä rataa menee sitten niinku kaupaksi ennen kuin myyntiin asti tulee. Mut joo, tää imppu mikä mulla on tällä hetkellä alla tässä VRX STI-A-line, tää on automaatti, tää on tota 2,5 koneella. Mitä mä oon Legacy ajanut, Foresteri ja STI-tä, Legacy niinku manuaalina, automaattina. Totta kai manuaalit on niin eri luokkaa niinku tehon puolesta, että ne oikeesti niinku repii ja lähtee. Ja en mä väitä, että tässä ei niinku potkuu löytyisi ollenkaan, se on vaan eri tuntuma. Mä tykkään miltä tää auto näyttää niinku ulkoota, niinku pulleempi kuin normi sedani mitä näitä on, kun tää on VRX STI, niin tota koriltaakin sitten ihan erinäköinen. Tässä on STI:n puolinahkaiset kuppijakkarat ja ei mitenkään tiukat, jos taas vertaa siihen imppuun, mikä oli tossa se hatchbackki vähän aikaa sitten meillä myynnissä ja mitä tuli ajeltua. Mut siinä oli taas ne kupit oli niin tiukat, että siis mäkin kun on niinku laihempi jätkä, se oikeesti niinku puristi. Mut tässä nää on enemmän tämmöset väljemmät, niin ei tota purista mistään, mut se on kumminkin hyvän tuntunen, että jos vähänkin menee mutkaa, niin se oikeesti pitää siinä penkissä. Täällä kun meet oikeesti mutkaa, niin en mä tiedä miten se selittää se tuntuman, kun se oikeesti menee sinne mihin sä haluut. Mä ajattelin, että jos mulla on jotain erilaisempaa peliä vaikka kokeilumielessä niin kuin työmatka-ajossa, niin mä voin tällä tavalla ottaa jonkinnäköistä settiä, jos teit niin kuin kiinnostaa jotain ihan perus höpötystäkin vaikka kuunnella, niin mä voin koittaa ottaa video sekaa tämmöstä ajaessaan. Mä en tiedä miten hyvin tää tällä hetkellä kuuluu, kun tää on GoProlla kuvattu ja tää GoPro ei oo mitään uusinta, tää on toi Hero Vitonen. Pitää katsoa sit koneelta, että miten se ääni tulee tässä. Ja tota, mut tän tyylistä vois ottaa kans vähän video sekaan ja samalla semmosia pieniä juttuja tuo autosta esille. Omaa mielipidettä totta kai. Tässähän on rattivaihteet kans tosta kun laitetaan sportti sisään. Mä en tiedä näkyyks tos mitenkään ihmeemmin. Mennään tosta motorille. Sataseen rajoitukset tos nyt on, niin vedetään sataseen vaan. Tää on suhteellisen hiljainen peli kans kaikin puolin. Ja tässä ei niinku mitkään ihmeemmät niinku äänetkään oo, et ne on siis matkaa joo sellaset sopivat. Mut joo, se siitä höpötyksestä nytte. Mä rullailen tästä perille asti ja tota palataan sitten niissä tekemissä mitä ikinä tuunkaan tekemään tän jälkeen. Sut pitää kuvata, sut pitää kuvata. Toi on meille tulossa myyntiin, se me fiksataan kondikseen. Sut pitää kuvata, sut pitää kuvata, sut pitää kuvata. Sinä myös. Sinä myös. Wissi pitää myös kuvata. Ja sen jälkeen mennään pimppaamaan, isketään vannetta ja alustaa alle. Siinä on nyt aika paljon tällä hetkellä kuvattavaa ja siinä tosiaan menee aikaa, kun niitä kuvailee ja iskee nettiin. Mä koitan tässä aamulla nyt heti kuvailla muutama yksilön ainakin reippaasti tosta alta pois. Laitetaan tosta vähän valoa päälle. Noin, ja mä aloitan tästä Euro R:stä, kun sitäkin on nyt aika paljon kyselty, niin saa sen sitten ton netipuolella. Nyt olisi ensimmäinen auto kuvattu ja sitten vaan seuraavaa putkea ja mä rupean nyt tekemään duunihommat, keskityn niihin kunnalla ja sitten niitä mallikkaasti etenemään. Tää päivä oli kyllä ihan melkoinen hässäkkä. Sain kyllä yhden auto kaupaksi, meni se Subaru Legacy semmoisella makealla korisarjalla, mikä meiltä tuli eilen vaihossa ja tänään ehdittiin peseä se valmiiksi, niin
asiakas jo kävi hakemassa sen pois. Ja meille tuli sit 171 Jeetseltä Crownin vaihdossa sedani. En ehtinyt edes tänään niinku syömässäkään käymään ja kävin hakemaan nyt vähän pikaruokaa tosta lähistöltä ja nyt syö sitten kaikki. Nyt on safkaa vedetty ja Inka tossa heitti äsken ilmoille, että pitäisi hakea lisää puita, että siellä on sauna lämpeämmäs. Niin. On semmonen kiva yllätys tähän keskiviikkoiltaan, että siellä on lämmin sauna odottamassa, niin vähän aikaa odotellaan ja mennään sitten saunaan. Tässä on niinku 4 arkipäivää mennyt vasta tätä kuuta ja 9 JDM-auto on mennyt kaupaksi ja tänään tulee heti asiakas katsoa katsotaan tosta mä laitan valot päälle, niin näette vähän. Joo, eli meille eilen saapui tämmönen manuaali Altez RS200 Jet Edition. Ja sieltä tulee tänään Tampereelta kello 9 asiakas. Eli heti kun ovet aukeaa, niin asiakas sanoo, että se tulee vääntää tässä kaupaan. Törkeä hieno peli. Vyrkin Vanteella löytyy alustasarjaa putkistoa ja katsotaan meneekö se sitten maaliin asti tosta. Sitten meillä tosiaan 2 päivän sisään tuli valkoista Gitaa, Cresta, tommonen vapariautomaatti Chaseri. Tossa on toi IS350, mistä mä tein kaupatkin jo. Törkeä siisti peli, suorat putket, on kyllä möreät äänet. Sitten tuli Altez Gitaa, katsotaan mitäs meillä vielä on. 182 koppanen Crowni, se on myyty. Ja 184 koppanen Crowni. Tätäkin tulee tässä asiakas koeajamaan ihan lähipäivänä. Sitten meille tuli täältä manuaali imppua. Tämmönen metalliharmaa väriltään, vaatii vähän myllyä. Katotaas mitäs vielä. Sitten tuli tämmönen Z12 Cube. Tää on tämmösellä impulin korisarjalla. Törkeä siistin näköinen. Katotaan tuosta eestä vielä. Semmonen. Ja sit tosiaan tuolla pihan puolella on sit enempi autoja, mut nyt on taas halli ihan täynnä ja pihalla on täynnä autoja. Järjestys tästä päivän mittaan nyt vaihtunut, mut tossa toi Altez ja se meni tosta kyllä kaupaksi ja se valmistellaan asiakkaalle valmiiksi, eli huollon kautta ja rekisteröintikatsastuksen ja peltikilpien välissä. Sitten asiakas tulee sen noutamaan. Sitten tuli eilen iltapäivällä vielä asiakas ja tuli vääntää tosta GRS184 koppasesta Crownista kaupat. Tää mikä tuossa tien varrella nyt on, niin tää menee sitten huollon kautta rekisteröintikatsastukseen ja saadaan se sitten kans luovutettu asiakkaalle. Nyt olisi niinku lauantai työpäivä ohi ja toi facelifti automaatti Legacy, mikä meille tuli tommonen Spec B, siitä mä tein just äsken kaupat ja mä lähden nyt kotiinpäin tällä Toyota Vanguardilla. Tää tuli kans meille just pari päivää sitten ja mä testaan tätä 2,4 litranen bensakone. Tää kyllä näyttää kaikki puoli mukavalta peliltä. Pakko kyllä sanoa, että tääkin on kyllä ihan törkeen mukava peli ja mun mielestä on kyllä näyttävän näköinen. Tekniikan puolesta toi on siis CVT-askilla, niin ei nyt mikään hulluin tykki oo, mutta kyllä se liikahtaa kans ihan sopivasti, jos niinku käyttöautona olisi tämmönen. Mulla on kyllä semmoset fiilikset, että tämmönen voisi olla kyllä käyttöautona kannessa. Tässä viikonloppu pyörähtikin sitten perheen kesken ja eilen aamulla sain sitten nukkua pidempään ja sitten oli hyvä herätä aamupalalle ja Benkku oli vääntänyt kortin mulle päiväkodissa ja sen semmoista. Ja tässä aikaisemmalla videolla puhuin, että olisin niitä lattiamattoja siihen chaseriin tehnyt. Mä rupesin niitä tekemään ja mä en oikein saanut niitä ihan maaliin asti. Mä koitin sen yhden saada. Lähinnä mulla on sillä, että mä oon leikannut niinku maton sopivaa muotoa. Reunoihin tulevat semmoset vinonauhat, niinku samalla värillä mitä toi penkki on, niin siitä ei oikein tullut mitään. Mä yritin, sain jonkun verran ommeltua, mä otin tuon ompelukoneen tuolta alhaalta ja rupesin sitä sitten ompeleen ja en mä tiedä sitten, kun piti jotain saakeli lankaa vaihtaa sinne, niin sitten koko kone jollain tavalla rupes suoraan sanottua kettuilemaan. Eli jollain tavalla meni jumiin tai jotain vastaavaa. Sitten mulla meni siihen niinku fiilis ja mä en oikein saanut siitä mitään aikaiseksi ja mä en saanut sitä tällä videolla nyt mukaan.
mutta mä otan ne sitten jossain vaiheessa tässä, kun mä keksin jotain, millä mä ne saan sinne kiinni ja millä tavalla mä toteutan sen. Niin, palataan sen suhteen sitten myöhemmällä ajalla. Nyt on siis tosiaan maanantai-aamu ja mä tulin vääntää näiden myyntiautojen kanssa, kun näitä on niin paljon tekemistä ja hoidan näitä. Kello on parhaillaan vähän päällä 4. Vedän tässä aamukahvit nyt eka ja sit rupee hommiin. Harmittaa, kun tällä videolla nyt ei tullut mitään auton laittoa oikeastaan. Mä en tiedä millään tavallakaan. Tekemistä olisi niinku oikeasti paljon. Tällä hetkellä vaan menee niinku työhommien parissa aikaa. Koitan saada nää nyt tosta jollain tavalla mallille ja sit pääsis edistämään noita omia autoja kans tossa joku aamu. Katsotaan ja edetään sen mukaan, mitä ehtii. Toivottavasti tää video ei ollut mikään hullu sekamelska. Koitan saada ensi video sitten vähän autonlaittoa kans otettua. Ja piti saada tää video jo eilen valmiiksi, mutta sitten tuossa kesken editoimisen mä niinku torkahtelin ja siitä ei oikeastaan tullut mitään, niin sitten piti mennä nukkumaan. Mutta sain sen nyt nippuun ja rupeen nyt vielä eksporttaamaan ja sitten menen nukkumaan. Jaksaa aamulla herätä siinä 3 paikkeella. Mutta tää video olisi nyt aika lailla pikkuhiljaa pulkassa. Mä kiitän, kun katsoit tämänkin video. Jos on jotain mielipidettä videosta, heitä alle kommenttiin ja me palataan taas ensi videolla ja se on tällä terä. Morjes!